Moi. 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 Tänään me pelataan Escaping the Prison. Jos on tää ääliö Henry, joka pitää... Sen nimi on Henry. Niin, mä tiedän Henry. Stickman. Stickman. No sanotaan Stickman, kun mun yksi kaveri on Henry. Joo, skipataan tää paska. Te ette naura mulle. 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 Noski. Katsotaan tää. Tämä on olla hyvä. Mä ajan kohta pelaa. Tää on Jyllersin video. Ei oo. Okei, katsotaan mitä me saadaan sieltä kakkusta. Onko siellä jotain hyvää? Otetaan NRG. Se on paras mahdollinen. Niin. Mä tiedän kyllä mitä tää läpäistä. Mitä? Mä en. What? Se ei itse Bend. NRG. Se jäi tohon leijumaan. Niin mitä? Tohon. Mut. Kato toi. Tää on niin niinku mahdollisuudet. Toi ei se niin paljon. Mä ihan varmasti voitan tää peliä. Täällä pitäis voittaa tää peli, eiks niin? Ja mä ihan Mä luulen, että siellä tulee jotain, kun se En mä menee tiedä. ulos. No on tää oikein. Sä tiedät, mäkin tiedän tän. Oi jumalauta, mä sain ihan sydämin. Niin, Sydämin. Sydänkohtauksen. Ai. Okei, retry. Otetaan nytten tämmönen hyvä rocket launcher. Se on niinku Armageddon Pixel Gunnissa. Niin. Ammutaan. Joku Stinger. Mihin se menee? Stinger. Voi kakka. Tuossa ei mene. Ei kakka! Nyt se menee varmaan silmään, jep. Ai. I'm dubby. Okei, sitten otetaan teleporter. Teleporttaja. Tää on ihan paras. Täällä voi teleportata sinne pankkiin. Niin. Ii. Ei, nyt me Me läpästiin. Eikö? Oh god! Try. Nytten otetaan maan paras asia. The real. Porotaan tää paikka mäsäksi. Se varmaan putoo sieltä. Ihan kaukaa. Voi, mihin sä nyt? Wow. Otetaan tää. Tää on maailman paras. Niin. Tää on ihan paras. Ok, skipataan vaan. Ei välitetä. Ei lueta noita instructioneja. Tää. Se ei Yeah. pääse No! Ei! Ne olis pitänyt kyllä vähän katsoa niitä.